Tervetuloa Pikkuhuuhkajien lehdistötilaisuuteen. Juha, millä fiiliksellä näin EM-karsintojen alla? No kyllähän tätä odoteltukin. Ehdottomasti positiiviset fiilikset, ja tässä käytännössä tällä joukkueella on ollut pari mahdollisuutta kokoontua jo aikaisemmin maaliskuussa ja touko-kesäkuun vaihteessa, mutta koronan takia ne ei ole onnistunut, ja niin kuin näitä pelaajia ei ole saatu käsille. Nyt meillä alkaa maailman lyhin pre-season, se on alkanut tänään maanantai-aamuna palaverilla, ja lopetetaan torstaina, perjantaina aloitetaan sitten pelit, ja nyt meillä on kyllä hyvin mielenkiintoinen joukkue, innokas joukko, jossa monella pelaajalla käyrä tällä hetkellä osoittaa eteenpäin, että on tullut hyviä asioita, on tapahtunut seurajoukkueessa sekä kotimaassa että ulkomailla, ja nyt sitten aletaan hitsaan tätä joukkuetta yhteen. Sitten kysymyksiä. Juho Hirvonen Suomi-futiksesta. Viljami Sinisalo, sulla Aston Villassa, minkälainen rooli sulle on niin kuin joukkueessa tällä hetkellä annettu ja mitä tavallaan tämä tuleva kausi on nyt niin kuin eteen tuomassa? Joo, siis kiitos. Todennäköisesti juttu on silleen, että mä jään sinne nyt kaudeksi ja jotenkin tämä siirtoikkuna menee huomenna kiinni, joten en usko, että mitään on tapahtumassa, ja mulle on sanottu, että mä oon siellä edustuksen mukaan, mä oon kokonaan siirtynyt sinne niiden pukuhuoneeseen ja kokonaan teen kaikki asiat edustuksen kanssa, ja siinä on tällä hetkellä kaksi niin kuin aikuista senior goalkeepers, ei ne sano, että mun edellä tietenkin Emi Martinez ja Jed Steer, ja se on niin kuin sitten, että mä oon siinä, yritän treenata kovaa, ja jos tulee mahdollisuus, niin mä koen, että mä oon valmis, ja se laina, mitä mulla oli viime kaudella, niin se todennäköisesti niin kuin auttoikin siinä, että jos mulla on sellainen fiilis, että jos mulle annetaan mahdollisuus, niin mä oon valmis. Ja, se on käytännössä, mitä mulla on sanottu, että mä oon siinä kolmantena ja kuppipeleissä tietenkin toisena, ja jos on yksi loukkaantuminen, niin sitä ei ikinä tiedä, mitä tapahtuu. Että mä saatan yhtäkkiä, sitä saattaa ei ikinä tiedä, voi tapahtua, että mä yhtäkkiä pääsen pelaamaan, ja sitten mun pitää siihen tietenkin olla valmis. Ja mä koen, että mä oon, niin se on käytännössä, mikä on homma nimi tällä hetkellä. Niin, Viljami, vielä jatkaisin tuosta Emi Martinez, ihan Valioliigan parhaimpia veskareita. Minkälaista hänen niin kuin tekemistään seurata päivittäisellä tasolla ja minkälainen tyyppi on kyseessä? Joo, siis on se ihan mahtavaa. Tietenkin mulla on käynyt hyvä tuuri silleen, että mä oon ollut sen edustuksen niin kuin ympärillä, kun on ollut semmoisia kovia maalivahteja, mitä mä oon nuorempana niin kuin, tiedätkö, telkasta kattonut Tom Heatsonista ja nyt tietenkin Emi Martinez. Että se on, niin kuin, se on tosi hienoa niin kuin treenata siinä vierellä joka päivä ja huomata, miten niin kuin, tommoset, niin kuin, erittäin kovat ammattilaiset, niin kuin, miten niiden jokapäiväinen työ on. Ja se niin kuin, oppii tosi paljon siitä. Ja itsekin nähdään, että niin kuin, yhtenä sarjan parhaana maalivahtina, niin se on vaan niin kuin, todella hyvä ympäristö niin kuin mulle sit olla siinä ja oppia. Ja katsoa ihan pienistutuista, miten se tekee kaikki asiat niin yksityiskohtaisesti ja täsmällisesti. Niin se on tosi hyvä niin kuin, paikka mulle oppia. Anssi, sä oot päässyt jo pelaamaan kakkosbundesliigaa ihan hyvin minuutteja alkukaudella, niin minkälainen fiilis sulla itse jäänyt niistä peleistä? Ihan hyvä fiilis. En olisi ihan uskonut, että olisin päässyt jo näin alussa pelaamaan kakkosbundesliigaa. Ekat kaksi peliä pääsin pelaamaan 20 minuuttia. Sitten pääsin jo seuraavaksi kolmannes pelis avauskokoonpanoon, niin oli kyllä huikea fiilis. Anssille vielä tuosta HSV, pelasit tosiaan, oliko se edellinen vai sitä edellinen peli, ja fanit äänesti sut parhaaksi pelaajaksi, minkälainen kunnia tämä oli sulle ja miltä se tuntui tämmöinen? Itse kyllä sanoin, että en ollut paras pelaaja, mutta kyllä se on tietenkin hienoa, että jos fanit tykkää siitä, mitä mä pelaan. Paavali Pastila Suomen tietotoimistosta. Anssille ensinnä kysymys, että millainen
HSV perinteisenä seurana on niin kuin seuraympäristönä ja miten suuri se kaipuu siellä on takaisin ykkösbundesliigaa? Hyvin pitkän rupeaman jälkeen putosivat sitten kakkoseen muutama vuosi sitten. Se on meillä työn alla ollut, että päästäisiin takaisin ykkösbundesliigaa, mutta kyllä se huomaa faneista, että hirveä kaiku on takaisin tuonne ykkösbundesliigaa. Mikä se toinen kysymys oli? Ympäristö. No, ne rakensi 3 vuotta sitten siihen uuden kampuksen akatemian ja ihan huikea akatemia. Siinä on fudiskentät heti vieressä ja siinä on tosi hyvä lähteä tekemään parempaa pelaajaa. Ja Viljamille kysymys. Millaisena näet tämän U21-joukkueen maalivahtitilanteen? Se on aika mielenkiintoisia nimiä sinä ja Chelsean Lukas Bergström ja Ilveksen Rasmus Leislahti. Ei, tosi hyvä ympäristö. Siis varmaan parhaimpia ympäristöjä, missä mä oon niin maajoukkojen kannalta ollut. Se on niin kuin Lukasta. Mä en ole ikinä tavannut ensinnäkään Lukasta kertaakaan ja se on nyt ensimmäistä kertaa mukana. Ja vaikka hänkin pelaa Englannissa, niin ei ole ikinä niin maajoukkoissakaan tultu näkyy. Niin kuin, on tietenkin vuoden nuorempi ja näin, mutta se on tosi hyvä ympäristö. Siinä on Rasmus kanssa, pelaa joka viikko täällä Suomessa. Et se on tosi kova ympäristö ja siinä ollaan kaikki valmiit toisiamme saman paremmaksi käytännössä. Et se kuka pelaa, niin pelaa, mutta siinä on 2 muuta aina siinä messissä. Et se on niin kuin team effort silleen, että me ollaan kaikki siinä hyviä. Tosi hyvä yhteisenkin siinä koko meidän ryhmän kanssa ja Mikon kanssa. Et on tosi hyvä ympäristö ollut. Janne Palomäki Iltalehdestä. Juha, tosi tiukka karsinta taivaalla edessä. Mikä sun mielestä olisi semmoinen kohtuullinen tai tyydyttävä tulos tästä tuplamaaottelusta? No, siis voittokantahan pitää päästä jo aluksi. Se on niin kuin selkeä juttu. Ja väheksymättä tietenkään ketään vastustaa, niin kyllä meidän täytyy lähteä voitosta tappelemaan. Sarjasysteemihän menee tässä sillä lailla, että 16 joukkuetta pääsee sitten lopputurnaukseen, joka pelataan Georgiassa ja Romaniassa 23 kesä-heinäkuussa. Ja se tarkoittaa sitä, että lohkosta voittaja ja sitten lohkojen paras ykkönen pääsee jatkoon, plus sitten kakkonen pääsee karsimaan. Ja me niin kuin neloskorin joukkueena, niin kyllähän me halutaan totta kai, me ei vaan haluta pelata pelejä, että halutaan ylittää itsemme ja löytää uusia ulottuvuuksia. Se tarkoittaa, että jos sinne 2 parhaan joukkoon mennään, niin se kokonaisuutena on sitten se mikä tyydyttää. Nyt jos ajatellaan näitä 2 peliä, niin totta kai ajatellen sitä, että Viro on meitä alemmalla sijoituksella, niin paineet sen voittamiseen tietenkin on kovat, mutta totta kai myös heidän jalkapallonsa ottaa niitä, että joitakin matseja voitetaan ja me varmaan kuulutaan taas heidän kannalta siihen kategoriaan, mutta että sitten meillä on Kroatia Oulussa toinen mahdollisuus ja tällä hetkellä lipunmyynti on ollut niin kuin suomalaisittain erittäin kovaa luokkaa Oulussa, että me saadaan todennäköisesti myös yleisön tuki ja siitä tulee meidän kotiottelu. Viljami pelasikin viime pikkuhuhkajan karsinoissa, mutta Anssilla on jo aika pitkä aika viimeistä maaotteluista, niin miltä tuntuu taas laittaa Suomen paitaa päälle? Ihan huikea fiilis. 2 vuotta olin poissa ja loukkaantumisen takia ja koronan takia, niin on ihan huikea olla taas täällä ja annan kaikkeni tietenkin maajoukkoille. Viljami, pakko kysyä Aston Villasta. Jack Grealish lähti tässä kesällä. Hän on ehkä täällä Suomessa ei ehkä ihan ymmärrä, minkälainen merkitys hänellä on ollut Aston Villassa. Miten sä kuvailisit tätä merkitystä ja minkälainen tavallaan sit isku se ehkä oli, että hän nyt jätti Aston Villa? Iso merkitys hänellä tietenkin oli. Oli 20 vuotta seurassa ja se niin kuin kertoo seurasta senkin verran, että siinä on ihan selkeä semmoinen tie sinne edustusjoukkoon ja se, että hän tuli sinne 5-6-vuotiaana ja nyt 25-vuotiaana lähti sitten tällä hetkellä sinne ihan niin kuin huipulle sitten Manchester City.
tietenkin se oli meille iso juttu, niin kuin vaikutus siihen, että todella hyvä pelaaja, niin kuin ihan yksi arjen parhaimmista, mutta sitten meillä on tullut tosi paljon uusia pelaajia sinne, jotka on aloittanut kauden tosi hyvin, että se on niin kuin seuraa hyvässä paikassa tällä hetkellä, kaikki näyttää tosi hyvältä. Tietenkin se on harmi, että se Jack lähti, mutta me ollaan korvattu se, mitä hän meille antoi, ja ollaan nostettu varmasti niin kuin enemmänkin pelaajia siihen, että se on menetys totta kai, koska niin hyvä pelaaja, mutta me ollaan korvattu hänet myös, että se on tälleen mä ajattelen, ja se on se kaikki, mitä me ollaan nyt hankittu, nämä uudet pelaajat, niin se näkee heti ekasta päivästä, kuinka hyviä niin kuin pelaajia sieltä on tullut. Danny Ingsistä sarjassa tekee joka vuosi parikymmentä maalia, ja on muitakin Argentiinan maajoukkoja, Stemi Buendia ja tällaisia, että se on kova sakki, ja meillä on tosi isot tavoitteet tälle kaudelle, että se on, me aloitetaan pelaa europeleissä, ja se on ihan selkeä tavoite seuralle, ja joka ikiselle, ketä siinä seurassa on mukana. Juha Maliselle kysymys. Antoiko toi miesten kesän EM-kisadebyytti sinulle jotain virikkeitä ja ajatuksia tähän U21-maajoukkueen johtamiseen ja toimintaan? No kyllä, se on kaikilla tavalla. Se on meille kaikille suomalaisille tietynlainen jäänmurtaja ja esikuva. Ja kyllä EM-kisat kuitenkin pienessä kuvassa antaa myös siitä 21:n toiminnasta, niin antaa vivahteita. Tietyllä tavalla se erohan on sitten siinä, että me käsitellään käytännössä 2-3 pelaaja-ikäluokkaa. Ja sillä tavalla se joukkueen kokoaminen on huomattavasti erilaista kuin että A-maajoukkueessa. Mutta että kyllä varmasti ne hyvät asiat poikii, ja kyllä me niitä sitten taas liitossa valmentajan keskuudessa käydään aika paljon läpi, että mitkä on niitä hyviä asioita, mitä mahdollisesti muutoksia tehdään tai mitä asioita painotetaan eri tavalla. Jatkuvasti on Juha noussut sun vanhoja pelaajia nyt huuhkajien, pikkuhuuhkajien kautta, niin millä mielellä sä oot seurannut tätä? No kyllä mä siis, jotenkin mulla on pitkä tausta seuravalmentajana, silloin niin kuin pääasiallisesti mietittiin tietenkin sitä, että miten seura menestyy erilaisissa tilanteissa, mutta että jo silloinkin niin kyllä mä koen, että mä oon ollut semmoinen valmentaja, joka on yrittänyt tukea pelaajia eteenpäin uralle, ja kyllä niistä on esimerkkejäkin olemassa, ja nyt sitten viimeisen noin 4 vuoden aikana niin niiden pelaajien määrä, jotka tuohon huuhkajiin on päässyt näyttämään, saaneet niin kuin kunnollisen näyttöpaikan tai jopa murtautuneet, niin se on puhutaan toista kymmenestä pelaajasta, että se on käsittääkseni kohtuullisen iso lukema, ja kyllä mä niistä olen ylpeä, että siis maajoukkojen valmentajana meillä on vain ne 5 viikkoa käytännössä aikaa näiden pelaajien kanssa olla yhdessä, mutta että sitten siinä väliajolla tietenkin on asioita, joita voidaan myös tehdä, mutta että se iso kiksi maajoukkojen valmentajan tai nuorten maajoukkojen valmentajan toiminnasta tulee siitä, että saa olla tämmöisten pelaajien, kuten tässä, niin saa olla siinä kehityskulussa mukana ja toivottavasti pystyy auttamaan. Juhalle, minkä verran te Markku Kanervan kanssa käytte keskusteluja siitä, että se pelitapa ja se, miten Suomi pelaa, olisi suhteellisen yhtenäinen U21 ja sitten A-maajoukkueessa? Kyllä, se riippuu ajanjaksosta tietenkin, että jos ajatellaan nyt tätä kesäaikaa ja huuhkajien valmistautumiseen, niin kyllä se aika vähissä on, mutta että tämän kevään aikana on tietenkin aika paljon puhelinkeskusteluja ollaan käyty, ja sitten on joitakin kertoja, jolloin me ollaan pystytty tapaamaan, ja kerran oli myös semmoinen päivä, jolloin niin kuin selvitettiin näitä omia taustoja ja ajatuksia, miten saadaan asioita menemään eteenpäin. Että semmoinen jatkuva keskustelu on mun mielestä kuvaa aika hyvin sitä, mitä Riven kanssa käydään läpi, että aina tarvittaessa ollaan yhteydessä. Ja Rive seuraa näitä 21:n pelejä ja sieltä tulee aina silloin tällä kommentteja, että mitä varsinkin positiivista asioista. Ja
tietenkin me valmentajana me ymmärretään toisiamme, että ei me häiritä sitä päätyötä liikaa, mutta että vastaus kysymykseesi on, että semmoinen jatkuva kehitysprosessi on menossa. Kiitos. Kiitos. Kiitos.
Kuuleeko Sor? Sä oot iso pomo, sun pitää olla keskellä. Mä ajattelen oikealla. Morjens, tervetuloa tähän huuhkajaosuuteen tiedotustilaisuudesta. Ja tervetuloa muutenkin tähän maajoukkueen viikon alkuun. Tiukka, tiivis viikko edessä. Ei tullut Jobin posteja viikonlopun aikana, eli se 26 pelaajaa, joka joukkueeseen valittiin, niin myöskin on kokoontumassa tänne. Ihan kaikki pelaajat ei vielä ole paikalla, mutta toivon mukaan saadaan kaikki sitten mestoille ennen harjoituksia. Mutta että poisjääntejä ei ole. Että ainoa kysymysmerkki, tietynlainen kysymysmerkki on Tim Sparv. Että on aika todennäköistä, että hän ei V-sotteluun tuu pelikuntoon, mutta eli tähtäin on pitkälle laitettu ja on taas hyvin mahdollista, että hän on sitten karsitaotteluissa kuitenkin pelikunnossa. Ja sen verran tästä lipunmyyntikysymyksestä, että ne on aukeamassa molempiin peleihin piakkoin, ja noin 8500 tällä hetkellä on se kapasiteetti, mikä ollaan näihin sekä VS- että Kazakstan peliin saamassa. Eli onko sulla Hinni siihen jotain yksityiskohtaa lisätä? Hyvä. Ja täällä on siis Lukas Radetski, Joe Pohjanpalo, jolle tässä oli aikaisemmin oli Anssi Suhonen tuossa, niin tunnet miehen hyvin, tai nuoren miehen hyvin, niin mitä mieltä olet siitä, että hän on sunkin entisessä seurassa HSV:ssä nyt päässyt aika hyvin pelaamaan? Joo, silloin mä muistan, takaisin tuo aika, puolitoista vuotta aikaa kuin viimeksi itse HSV:ssä olin, niin silloin Anssi oli treeneissä mukaan, taisi jossain haastattelussa sanoakin, että kaverin meno näyttää aika hyvältä ja ei todennäköisesti pitkään mene, kun on varmaan meidänkin mukana. Ja sitten harmittava polvi loukkaantuminen, jossa meni jonkin aikaa ja nyt sitten takaisin kunnossa. Ja se, että saa paljon minuutteja tasaisesti HSV-kokoisessa seurassa, niin on aika, tuossa iässä varsinkin, niin on jo aika iso suoritus. Ja todennäköisesti ainakin toiseksi näyttää ura erittäin hyvältä. Ja kuten sanoin, niin todennäköisesti ei kovin pitkään mene, kun hän on myös täällä meidän mukana. Sanoit, että pysyy pois sieltä Reeperbahnilta. Mä sanoin, että pitää käydä siellä selkeä. ehkä niinpä. Täällä oli myöskin lukee, tulevia haastajia oli tässä 21. myötä, oli Viljami Sinisalo ja siellähän on monia muitakin. Miten sä näet tämän maalivahtikehityksen? No on paljon hyviä, että se on vaan hyvä, että jossain vaiheessa voi itsekin sitten lopettaa ja tulee sitten uusi tuuli, että Sinisalo, Bergströmi, toisen polven jääskeläinen. Paljon lahjakkuuksia ja nyt taas nähdään toivottavasti hyviä maalivahtiesityksiä 2-1, kun nekin pääsee taas karsimaan. Ja, ei, mielenkiinnon seuraalle ja toivottavasti nyt Erikssoni ansaitusti kanssa mukana, että Antsi nyt ei päässyt pienen loukkaantumisjuttujen takia mukaan, mutta hyvältä näyttää, että pitää mut hereillä ainakin. No vielä ennen kuin odotetaan kysymyksiä tuolta, niin toi että nyt on ainakin selvinnyt se, että yleisöä on. Miten paljon se merkkaa teille? Ei, kyllä se totta kai merkkaa erittäin paljon. Että kaikki varmasti näki sen, mitä se kisoissa merkkasi meille. Ja se on totta kai iso asia meille, että me päästään täällä
kotistadion myös omien fanien edessä pelaamaan ja se tuo paljon meille paljon virtaa varsinkin pelin lopussa, kun taistellaan siitä, että pidetään pisteet kotona tai täytyy se yksi maali vielä tehdä, niin silloin erittäin iso merkitys meille. Joo, siis ei ilman yleisöä tiedetään kuin kurjaa se on jopa pelata näin hienoja pelejä, mitä me nyt saadaan pelata tässä, että kaikki etu tarvitaan ja me tiedetään kuin vahva kotijoukkue me loppupeleissä ollaan yleisön kanssa, että en muista milloin oltaisiin turpi otettu yleisön kanssa, kun on ollut yli se minimi tota, niin on Viro-matsi oli vähän huono, mutta tota, niin sitä ei lasketa, että ei, tavoitellaan samanlaista syksyä kuin viime vuonna, että silloin taidettiin molemmat kotimatsit voittaa yleisön kanssa, että se olisi toivomus myöskin tuleviin peleihin niin syyskuun, lokakuussakin ja marraskuussa. All right, kysymyksiä jollalle lukelle, olkaa hyvät. Sieltä Juho. Hetkinen, kun saat mikrofonin. Kyllä, tässä huoneessa kuullaan varmaan muuten. Juho Hirvonen, Suomen Futis, morjesta mole kaikille teille. Luke, susta tuli nyt Leverkusen kapteeni, niin kerro vähän, miten tää sulle kerrottiin, oliko tämä joukkueen äänestys ja miten sä itse reagoit tähän ja sitten sen jälkeen vielä Jollelta, niin minkälainen kapteeni Luka Radetski on? Päätös oli itse asiassa enemmän valmennusjohdon ja päävalmentaja, että hän ilmoitti mulle sitten meidän treenileirin jälkeen, että haluaa musta kapteenin, johon mä tietenkin otin kunniatehtävän heti haltuun, että en miettinyt sekuntiakaan, että olisin kieltäytynyt, että jos olisi, en tiedä, olisiko valittu, jos pelaajat olisi kysynyt, mutta se nyt on mitä on. Että jollekin on mua tässä kapteeniudessa tukenut sen perusteella, että meillä oli vähän hajonainen toi valmistautumiskausi, että ei tullut hyviä tuloksia. Ja sitten Jollen kytköksen saatiin hyvä joukkueilta järjestetty ja sen jälkeen onkin tullut pelkki voitto. Että jos olisi saanut nimetä varakapteeni, niin Jolle olisi varmaan ollut yksi niistä, mutta ei, että ollaan saatu hyvä kauden alku ja näin kapteenina on hienoa, että jengi on jotenkin hitsautumassa pikkuhiljaa yhteen. Meillä on monia kansalaisuuksia, meitä on täällä 15 eri kansalaisuutta, että mäkin olen yrittänyt vähän Duolingon käyttää opiskella nyt Espanjaa, että vähän pystyy kommunikoimaan niidenkin kanssa. Että tämmöisiä pikkujuttuja totta kai joutuu toimimaan messengerinä valmennusjohto ja seurajohdon välillä ja pieni. No välillä turhikin sponsoritapahtumissa on muita, siellä pitää käydä sitten haastateltavana, mutta ne on ihan mielekkäitä hommia mulle. Ihan helvetin hieno homma, että pakko sanoa, että olin otettu. Joo, itse asiassa Luken kanssa istutaan siinä vierekkäin kopin päädyssä, katellaan ja johdetaan homma. Ja Luke on loistava kapteeni ja sanotaan näin, että pelaajan puolesta, että jos meiltä olisi kysytty, niin varmaan oltaisiin myös valittu Luke kapteeniksi, että ei ihan ollut ainoastaan valmennusjohdon päätös, mutta katsotaan, hyvin on lähtenyt ainakin liikkeelle ja sanotaan näin, että voitetujen pelin jälkeen yhtäkkiä meillä on aina olutta kopissa. Joo, saatana, palautuspiirteet on laittomia nykyään. Ei, proteiinisenkin on kadonnut, itse ei ole enää. Ei ole turhia sponsoritilaisuuksia. No niin, kysymyksiä lisää. Sieltä. Sitten edestä. Marko Leppänen Maikkarilta. No Jollelle nyt alkukaudesta tullut lähinnä vaihdosta kentälle. Mikä se suunnitelma loppukauteen? Viime vuosina olet lähtenyt lainalle hakemaan peliaikaa, mikä nyt taistellaanko loppuun asti Leverkusenissa? Totta kai tällä hetkellä vuosisopimusta jäljellä ja totta kai ollaan keskusteltu niin monen Bundesliga-seuran kuin myös ulkomaalaisten seurojen kanssa mahdollisesta siirrosta tai lainasiirrosta ja totta kai kaikki tietää, että siirtoikkuna on vieläkin auki, mutta toistaiseksi mä erittäin tyytyväinen Leverkusenissa ja totta kai koronatartunta vähän vaikeutti pre-seasonia ja tavallaan just ollut vasta kuukauden päivät takaisin ja totta kai päässyt kahdessa pelissä vaihdosta sisään, se totta kai osoittaa jo paljon ja kaikki tietää, miten paljon pelejä meillä on. Pelejä meillä on jouluun mennessä, että käytännössä pelataan kaksi kertaa viikossa ja totta kai peliajasta kilpaillaan Euroopan mestaruuskisojen maalikuninkaan kanssa, niin kaikki voi siitä laskea, että pelien saaminen on totta kai vaikeaa ja kilpailutilanne on kova, mutta niin se täytyy ollakin. Ja totta kai, kuten sanoin, vuosi sopimusta jäljellä ja 4 kuukauden päästä käytännössä saa sitten sopia uudestaan sopimuksesta ihan kenen tahansa muun seuran kanssa ja miksei myös Leverkusenin kanssa ja totta kai se myös
myös vaikuttaa tuleviin suunnitelmiin ja katsotaan, mikä tapahtuuko tässä vielä jotain seuraavien päivien aikana, mutta toiseksi ainakin näyttää siltä, että jään Leverkuseni taistelemaan pelejä sitä. Siitä edestä. Sari Yle Urheilusta, kysyn Jolle, jatkan itse asiassa tuosta teidän niin kuin vierekkään istumisesta ja tästä tilanteesta, että kun sitä peliaikaa, se ei ole niin kuin tullut ihan manulle illallinen. Mikä merkitys sillä on, että siinä on vieressä kaveri, jonka kanssa saa ehkä sanoa sitten, jos on vähän sellainen hetki, että ottaa pää? Joo, totta kai, että joukkueurheilussa on kuitenkin kyse ja kuten sanoin, että niin pelejä on tavoittelu ja sama missä seurassa pelaat, on aina kovaa ja tavallaan hyökkäillä se on sinänsä aika helppo homma, että kuka tekee maaleja, niin pelaa, ja se ihan sama missä tahansa ja kuten sanoin myös, niin meillä on paljon pelejä tulossa ja meillä on Eurooppa-liigan lohkovaihe tulossa ja ollaan kupissa mukana ja on meidän liigapelit, niin käytännössä pelataan koko ajan kaksi kertaa viikossa ja sitä kautta myös rotaatio tulee paljon ja totta kai Korona ja tavallaan talouden tilanne jalkapallossa tällä hetkellä totta kai vaikeuttaa siirtoja ja ylipäätänsä se totta kai vaikuttaa myös muhun ja kaikki seurat myös tietää, että mä ensi kesänä olisin ilmainen pelaaja ja se myös vaikuttaa siihen, että hei, venataanko mieluummin hetki sitten vuosia ja tuut sitten ja totta kai se myös, että tällä hetkellä seura ei myöskään halua välttämättä tavallaan päästä pois seurasta, että haluaa myös, että he on sanonut, että haluaa, että mä myös jäisin heille ja myös ymmärtää sen, että jos mä haluan hakemaan enemmän peliaikaa, niin myös sekin onnistuu, mutta totta kai se ei myös ihan ilmaiseksi tuu ja se totta kai vaikeuttaa ja katsotaan, mitä tapahtuu. Että tosiaan mä oon myös erittäin tyytyväinen Leverkusenissa ja kilpailu on kova ja mä pelaan yhdessä Saksan isommista seuraasta ja katsotaan, mitä tulevaisuus tuo. Niin, toi juttu. Joo, siis mullekin kapteenina niin, hyvä juttu, että niin, jos väli menee huonommin ja on huono fiiliksi, niin omalla kielellä aina parasta yleensä purkaa, että pystyy vähän tarkemmin artikuloimaan sun muuta. Että kyllä, niin kuin mä sanoin, että jolle on avustanut mua näissä pienissä hommissa, millä voidaan parantaa joukkuehenkeä ja myös toisinpäin, että silloin kun meillä on jotain sanottavaa ehkä, mitä mä haluan ennen joukkueelle sanomista sanoa tai jotain, niin konsultoi jolleen tai jotain tämmöisiä pieniä hommia. Että kyllä se auttaa hemmetisti, että on samankielinen kaveri. Että ei mikään itsestäänselvyys maailmalla tuolla, että on suomalainen. Että mulla on nyt toista kertaa jo, että Pukinkahan pelattiin Bröndyssä, mutta jollekaan nyt ollaan pidempi matka. Ja. Tuntuu siltä, että kaikki me englannista tietää, kun kaikki suomalaiset kirosanat jo. Itse asiassa jatkan tuosta fiiliksen luomisesta. Nyt kun sä sanoit, että sanakirja on käytetty joukkueeseen, tulee myös Sutki Savolainen, ensikertalainen maajoukkueessa. Tarvitseeko nyt sanakirjaa tuo urhokas? No mä en tiedä, tarviiko mä. Mä luulen, että Savo on helpompi ymmärtää kuin Turku. Kannattaa urholta kysyä tämä kysymys, että ymmärtääkö se sitten mua. Yleensä noin pohjoisen ja tuolta Itä-Suomen pojat, niillä on aika hauska murre, että hauskoja veikkoja, ja mä luulen, että Urho, niin kuin Kaan, ja ketäs kolmas meillä oli vielä uusi? Mistä? Kaan, Urho, ja oliko joku uusi? No ei oikeastaan, Jasin nyt on. Niin Jasin oli jo kerran, mutta varmaan kysy niitä, että varmaan kaikki on saanut hyvä vastaanoto, ja juttu lentää kyllä millä tahansa Suomen murteella. Otatko sen mikin, koska se... No, kyllä me kuultiin. Niin, siis me kuultiin, mutta toi on kamera. Sano vielä uudestaan, onko teillä joku riitti näille uusille sitten? Sulla on aina se pilkes. No joo, me turkulaiset on kovin karaokeäjiä. Kyllä saattaa olla, että pojat joutuu pamauttaa. Ei se ole saattaa, vaan ne joutuu. Ne joutuu. Joo, kyllä niin pikku esitys, lauluesitys tulee. Mm. Hyvä, sieltä Janne sitten Juho. Janne Palomäki iltaisesti. Jolle EM-kisat meni henkilökohtaisesti sulta varmaan aika hyvin. Näet sä sen, että se on nostanut sun arvoa tai olisi tullut enemmän kiinnostusta EM-kisojen jälkeen? Joo, totta kai EM-kisat meni henkilökohtaisesti meni hyvin ja totta kai myös se nostaa arvoa markkinoilla, mutta totta kai olisi myös edellinen kausi Bundesliigassa myös. Että totta kai loukkaantuminen vähän pilasi sitä siinä keskellä kautta ja siitä takaisin tulmissa kesti ehkä hetki, mutta onneksi sai loppukaudessa taas muutaman maalin tehty ja loppujen lopuksi, jos 19 peliä tekee 6 maalia Bundesliigassa, niin myös nostaa omaa arvoa ja totta kai se on myös nostanut kiinnostusta niin Bundesliigassa kuin sit Euroopan kentillä muutenkin. Mutta valitettavasti korona ja tavallaan seuraajan taloudelliset tilanteet vaikeuttaa siirtoja tällä hetkellä erittäin paljon ja myös se tavallaan se tilanne Leverkusenista, he ei välttämättä halua päästää pois, niin totta kai se pitää myös ymmärtää ja kuten sanoin, tässä on vielä pari päivää aikaa.
pari päivää aikaa ja katsotaan, jos jotain vielä tapahtuu, mutta jos jäädään Leverkusen, niin sitten jäädään taistelemaan peliästä ja sekään missään missä huono vaihtoehto. Juho. Niin, jolle saksalaislehdissä on puhuttu Kölnistä ja Stuttgartista, mutta pystytkö näitä mitenkään kommentoimaan, onko näissä mitään perää? Ja sitten toisena juttuna, että ihan käytännön tasolla, miten tavallaan tämä ikkuna menee ihan just kiinni, sä oot nyt täällä Helsingissä, niin miten se vaikuttaa kaikkeen, että jos sun pitäisi lähteä yhtäkkiä sitten esimerkiksi lääkärin tarkastukseen tai näin poispäin? Joo, että jos täytyisi lähteä, niin sitten täytyy Riven kanssa jutella siitä, se, mitä voiko kommentoida, mistä seurasta oli kyse, niin todennäköisesti kyllä varmasti medialla jonkinnäköinen haju siitä, että mistä seurasta on kyse ja missä seurassa hyökkäillä olisi tarvetta, mutta sen enemmän saatan näitä mun agentti tietää myös paljon enemmän kuin mä itse siitä, että siinä on selkeästi sanottu. Mä oon sanonut hänelle, että niin kauan kuin ei mitään täysin konkreettista ole, niin turhaa keskustella, että huuja on ja mä tiedän tasan tarkkaan, ketkä seurat on kiinnostunut, mutta kansi hänelle soittaa, jos haluaa tietää sen enempää. Joo, otetaan takatesti, Juho jatkaa. Joo, Jollelta vielä. Urheilijat aina sanoo, että ei jossitella eikä mietitä menneitä, mutta onko se EM-kisojen hylätty maali kummitellut mielessä ja miettinyt, että mitä jos se olisi mennyt, niin olisi ollut vähän taivas auki. No, en tiedä, olisiko se maali muuttanut mitään siis siirtomarkkinoilla, että en sitä usko, mutta se, että ehkä oltaisiin päästy lohkosta jatkoon, niin totta kai se aina ketuttaa. Ja totta kai, jos nyt en ole ihan väärin ymmärtänyt, niin UEFA on itse asiassa sääntöjä vähän muuttanut VARin suhteen ja sitä rajaa on vähän muutettu, että se ei ole ihan yhtä tiukka kuin silloin kisojen aikana ja siihen just olisi tavallaan, että siihen just johti tämä mun hylätty maali ja Lukakuun hylätty maali itse asiassa meitä vastaan, että tavallaan oli inhimillisesti niin lähellä, että se vähän muutettiin niin, että se on vähän suotuisampi hyökkäjän suhteen ja jos en ihan väärin ymmärtänyt, niin uusilla säännöillä kai olisi loppujen lopuksi hyväksytty nyt, mutta turha sitä jossitella, että paitsi oli silloin piste ja harmi sinänsä. No, Juho. Lukelle Niki Mäenpää debytoi 36-vuotiaana Serie A:ssa. Oletko ollut yhteydessä ja minkälaista viestiä olet ehkä sinne päin lähettänyt ja missä sarjassa sä tulet itse 36-vuotiaana debytoimaan? Toi, jos mä oon minimissään yhtä hyvässä kunnossa kuin Niki, niin kyllä mä niin kuin, ei, siis 36-vuotiaana mä laitoin itse asiassa ennen peli tsemppiviestit ja pelin jälkeen vaihdettiin kanssa muutama sana, että mahtava juttu, että Niki on tietyllä tapaa mullekin inspiraatio, ja meillä on tosi hyvät välit jo siitä asti itse asiassa, kun mä hänen varamaalivahtena täällä enemmän tai vähemmän toimin Miksun aikaa, että opittu paljon toisiltamme, ja joo, en panisi yhtään pahakseni, että jos mä 36-vuotiaana Serie A:ssa tai jopa Bundesliigassa, että katsotaan, onneksi on muutama vuosi matkaa vielä, että katsotaan kuinka on meikäläinen jaksaa, mutta olisi se hienoa, ja toivottavasti Nikikin pääsee vielä jossain vaiheessa meidänkin mukaan tänne. Tuota Veikkausliigasta debyyt 36 vuoteen. Se voi olla yksi sarja jo, että katsotaan. Näin. Hyvä, onko vielä kysymyksiä 2-3? Sieltä. Paavali Pastila Suomen tietotoimistosta. Tiukka maajoukkue viikko alkaa Velsi-kohtaamisella yli huomenna. Se oli teille vaikea vastustaa kansojen liigassa. Millä ajatuksilla yli huomiseen matsiin? Olet sä vain. Joo, ei, hyvillä mielellä. Kiva taas päästä pitkästä aikaa pelaa maaotteluita. Ja kuten sanoin, niin tiukka rupeama keskiviikko, lauantai, tiistai. Ja vielä ei ole mitään palavereja tietenkään onneksi vielä ollut. Onneksi vielä Rivelle ei ole liikaa aikaa saanut meitä valmistautumaan, ettei liikaa videopalvereita ole, mutta totta kai innolla odotetaan, ja kuten sanoin, niin vaikea vastustaja oli Nations Leagueassa myös, ja harmillinen punainen kortti totta kai vieressä vähän pilas matsia siellä, mutta lähdetään totta kai kaikkia pelejä lähdetään voittamaan, ja edellinen treenipeli meiltä meni suht penki alle, niin lähdetään sitä parantamaan, että meidän täytyy myös ei-kilpailullisissa peleissä suoritu paremmin ja varsinkin nyt kun pelataan taas kotiyleisön edessä, niin me halutaan kaikille näyttää, että ei turhaan oltu kisoissa mukana, vaan se taso pysyy siellä, missä sen kuuluu olla ja yritetään parantaa ja
parantaa ja yritetään päästä havittelemaan sitä paikkaa sen jälkeen sitten MM-kisoihin. Joo, intensiivinen viikko, että Walesia, jollain tapaa jopa outoa, että me taas pelataan niitä vastaan, että tuntuu, että se on uusi Unkari tai uusi Kreikka, että joo, että niin kuin Jolle sanoi, että ehdottomasti olisi kiva saada hyvä tulos siitä ja vähän ratsastaa sillä alalla sitten noita tärkeimpiä pelejä kohti, että Kazakstani totta kai tullaan varmaan jollain tasolla olemaan ennakkosuosikki, että pidetään paljon palloa, että sitä voidaan käyttää jo tai käydä Walesia vastaan läpi ja treenata millä lähdetään Kazakstani vastaan, ja sitten kaikki tietää, että Ranskan vastaan on tulos jonkinasteinen varmaan puolustusvoittoisempi peli, että todennäköisesti aika samalla kuin Belgia vastaan tulla menee, että ehkä Rive kertoo sitä tarkemmin, tai jos se haluaa paljastaa, en tiedä mitä S se kaivaa hiastaa, mutta niin en tiedä, ollaanko me ikinä pelattu 6 päivää 3 peliä, että tarvitaan jokaista äijää, ja hienoa, että meillä on paljon uusia jätkiä, ja ketä varmasti virtaa riittää. Et mielenkiinnolla haasteita kohti. Onko vielä? Joo, sieltä Paavali. Vielä kysymys teidän kesästä, että miten te nollasitte ratkattakin EM-turnausta. Luke, sä voit aloittaa. Hauska sana toi nollaaminen. Ei, aika lyhyeksi jää, tai lyhyeksi 20 päivää ehitti lomailemaan, että ei siinä paljon muuta tehty kuin Turussa. Turussa nautittiin aika hyvistäkin keleistä, että kerrankin osui oikeastaan heinäkuun puolelle loma, että yleensä aika reinit lähtee jo silloin pyörimään, että muut aloitti aikaisemmin kuin me, mutta oli mahtavaa ja näki, miten millä rakkaudella jengi oli seurannut meidän pelejä ja miten jengi tuli juttelemaan ja kehumaan meitä joukkueena. Ja ei siis ihan huikea oli nähdä, mitä tämä jalkapallo toi meille ja mihin me sitten varmaan kuulutaankin. Et halutaan jatkossakin tämmöistä meininkiä ja oli oikein hyvä loma. Joo, itsellä kans samat 21 päivää, ja sitten mä otin taktisen koronatartunnan ja saa pari viikkoa lisää. Tarvinnut lähteä treenileirille. Mutta ei muuten, suht rauhallisesti palauduttiin pitkästä kaudesta ja päätin mennä itse asiassa kihloihin kesällä. Ja eipä siinä muuta kummempaa. Hyvä, vieläkö tulee mieleen jotain? Jos ei, niin otetaan nyt tuoreet kommentit tuosta noin, että lisää kasvoja tulossa Saksaan, eli Daniel Osonesi on siirtymässä Karlsruheen, että mitä sanotte joukkuekaverinne siirrosta? Joo, itse asiassa Danin kanssa juttelinkin tuossa pari viikkoa takaperin, kun kyseisestä asiasta oli kyse, ja paljon suosittelen hänelle, että Saksaa kannattaa tulla pelaamaan, ja varsinkin jos kaikki katsoo, mikä kakkosbundesliigan sarjataso tällä hetkellä on, ja mitä seuroja siellä pelaa, että pelaa Schalke ja HSV ja Bremen, Düsseldorf, Nürnberg, kaikki isoja Bundesliga-seuroja. Ja mun mielestä erittäin hyvä siirto Danilta. Ja Karlsruhe varsinkin on nyt just rakentanut uuden stadionin, tai itse asiassa remppa taitaa valmistua just, ja kaikki treenikeskukset on uudelleen rakennettu, ja taitaa itse asiassa tällä hetkellä suht korkeallakin pöydässä, jos en ihan väärin ymmärtänyt, niin taitaa olla 4. vai 5. Niin, pöydässä, sarjassa. Särpeydä. Saksalainen joo. Niin jo, tulee se. Mutta ei, mun mielestä erittäin hyvä siirto ja hieno seura ja iso mahdollisuus Danille, ja mun mielestä just oikea askel hänelle siirtyä sinne. Joo, se on varmaan tärkeä myöskin veikkausliigapelaajille nähdä, että kaikki on mahdollista, pelas loistavat EM-kisat ja ei, Dani on loistava puolustaja, hyvä tyyppi ja varmaan pitkälle heitolle on Saksassa tarvetta, että no meillä on itse asiassa niitä vastaan kapimatsi, mutta se taitaa olla onneksi. Tänne ei vielä kerran siirtyä. Pitkä heiton puolustamisella vähän liian aikaisin Danilla. Joo. All right, kiitoksia paljon tästä. Jatketaan huomenna. Huomennahan on 2 infoa joukkueelle, eli toinen täällä iltapäivällä ja toinen sitten Olympiastadionilla ennen joukkueen harjoituksia, nimilistät ja muut. Jossakin vaiheessa tänään katsotaan, että kaikki tänne paikalle ilmestyy. Tämä nythän joukkue ei ole vielä edes kokoontunut itse asiassa. Ja muut on syömässä jo. Hetken kuluttu. Kiitoksia tästä. Palataan asiaan. Moi moi. Kiitos, moro. Kiitos.